Katsotaan silkkaa moottoripornoa. Vittu me säikäin kun yhtäkkiä kuuluu pyörää, niin takaa, mikä nyt? Tuli vähän yllättäen. Vähän. Tuliko puskista? Miten meni niinku omasta mielestä? Mun riisselulla voi aivan samaan pystyyn. Nyt selitän tahtria, että mielenkiintoinen härveliä näitä nyt Suomessa on. Ei sovi tällä radalla, mutta Joo, mun tietojen mukaan niin Kawasakin maahantulo ja Sumeko on... tästä ei varoittaneet kyllä yhtään. Ainoa mistä minä tiesin, oli radio. Siis tuo. Niin. Ei sun tiimiradio, vaan tää meidän ihan yleinen radio. Elkä tarkoittaa lyhyesti sitä, että... Se on Sumekon peli se on. Sen nopeus sen Suzukilla, pissatasella, niin se on 265. Nyt hänen poika kokeilee, se ei mihinkään luokkaan mahdu toi pyörä. Niin se kokeilee nyt sitä, että saako rikotia niin ennen, että paljon saa tällä Mutta mielenkiintoinen laite ja... On mennyt näillä... Suvun kunnianimi. Se on niinku siinä. Se on silkkaa moottoripornoa tuo ääni. En kuulu kokonaan. Niin Tää on niinku kuuluu. B-ryhmä. Eikö? On vanhan liiton B-ryhmäläistä. Käydään me niinku työn ääreen näin molemmat. Ei jumalauta. Hapa. Poika nyt niin voittaa. Niin joo. Ja tosta on otettu yksi pois. Sivuvaunun kanssa joo. Niin tuli. Nyt on se hyvä turvallinen paikka. Sitähän ne vei, mutta siinä oli nyt Kyllä se vetää sen ihan täyden ilman. sitähän ne silloin sanoi, että se oli virtelaskeinen sivuva. Hirmuinen tape. Vetiks sivu? Veti. Hei. Tummikään saa. Se on niin ihan sairas voimamäärä olla. Oh. Nyt se tuhkaa enää. En mä tiedä. Toivottavasti tulee. Tulee se. Vittu F1 on mitään tähän verrattuna. Kato kättä. Pitäis olla äänen hyvät nauhat järjestys. On kyllä hyvä